21. joulukuuta. Ja sain eilen koululta tiedon, että olen valmistunut. Elikkä mä olen siis valmistunut merkonomiksi eilen 20. joulukuuta 2023. Joten tällä videolla me juodaan isosta kupista kahvia ja maistetaan. No, mulla oli kyllä, mä ostin kyllä niinku jotain kakkua, mutta mä en jaksa sitä nyt syödä. Niin saatiin työpaikalta Fazerin sininen ja valkoinen suklaata. Eli ne, jotka seuraa mua Instagramissa, on varmaan tietoisia siitä, että olen siis, tai on seurannut mua YouTubella, niin tietää, että mä oon siis opiskellut, olen opiskellut merkonomiksi. Ja nyt sitten on se päivä, kun olen valmis merkonomi. Mä kävin siis tänään myös kaupassa ja Alkosta tarttui mukaan tosti butterfly skumppa. Tää on niinku Italiasta. Ja mä en muista, onko mä juonut Aneten kanssa tätä joskus. Aukastaan se myöhemmin, mutta nyt juodaan vähän kahvia. Oi, olipa kuumaa. Voi ei, mulla tulee nyt tuo kuppiin punasta, kun mulla on huulipuna. Ai. Kuumaa. Avataanpa. Mä oon siis ennenkin syönyt näitä, mutta avataan. Ja moni varmaan ihmettelee, että miksi mä käyn näitä pikkupikkiä. Enkä tätä mikkiä, mikä mä oon joskus Annettilla saanut, ja me viimeksi me oltiin katsomaan Skääriää, niin mä testasin tätä ja se toimi silloin, mutta mä en siis muista, että miten tää niinku toimii, ja kun mä oon nyt tottunut tätä käyttämään, niin kyllä mä tätä joku kerta sitten testailen, mutta käytän nyt sitä pikkumikkiä, koska tää on oikeastaan paras siihen. Nyt aukastaan tää suklaa. Mä nyt vähän harmittaa, kun tähän tosiaan jäi nää huulipunat. Huulipunat jäi tuohon kuppiin. Mä teen siis tähän näin ääniä, mutta mä hankalaan niinku. Tämä on valmistettu 100% vastuullisesta kaakaosta. Tässä on ruotsia, mutta sitä mä en rupea nyt puhumaan. Vaikka ruotsistakin sain ihan hyvät arvosanat koulussa. Ja sitten täällä on tekstiä. Puhutaan nyt sekin. Karl Fazer valitsi vuonna 1922 maitosuklaalleen sinisen värin, joka muistutti häntä kotimaasta ja sen luonnosta. Suomen itsenäisyyden juhlakonvehdeissa rakastetun Fazerin sinisen suklaa parina maistuu herkullinen valkoinen suklaa. Eli tää on siis
ärsyttänyt, mutta että mua nyt harmittaa, kun tää nyt jää näin. Ei olisi pitänyt laittaa huulipunaa. Mä olen siis tänään menossa juhlimaan mun yhden toisen kaverin kanssa, joka asuu täällä Seinäjoella. Niin sen takia mä veikkasin ja mä muutenkin, kun mä haluaisin kuvata nyt tällaisen videon teille sulle kuvata tämmöisen videon. Näin. Siis tätä nyt jää koko ajan tätä punaista huulipunaa. Tän käydään vähän putsaamassa. No nehän lähti melkein kaikki huulipunat. Mä en oo vieläkään löytänyt oikein semmoista hyvää huulipunaa, mikä niinku pysyis silleen koko ajan. Tai on yksi, mutta siitä jää tosi semmoset tahmeet huulet. Mä en muista oliko joku L'Oreal, siinä oli 2 päätä, että toisessa oli sitä punaista väriä. Ja toinen oli sitten semmonen niinku hoitava keeli tai joku tämmönen. Ajattelin, että mä olisin tänään laittanut tekokynnet. Siis mä oon ostanut joskus kaupasta semmoset irtomuun tekokynnet, mutta kun mä en osaa niitä oikein laittaa. Niin mutta mä tällaiset. Enkä jaksanut sitten ruveta lakkaamaan kynsiä. Niin varmaan, no en tiedä tulisiko jos meidän työ mihinkään laittamaan. Mulla on ollut joskus aiemmin keelikynnet. Tosi kivat semmoset. Siinä oli jotain kalaa, semmonen niinku tummaa sinistä ja sit jotain, mä en muista minkälaiset ne oli. Mut tummaa siniset oli ne kynnet. Sitten mulla on yhdessä vaiheessa ollut kans joskus nuorempana. Mutta joo. Mitähän muuta? Mulla on niin kuivat huulet nyt, kun mä en ole laittanut huulirasvaa. Ja kädetkin on tosi kuivat, niin kuin santapaperia olisi. Koulussa tuli tosiaan ihan hyvät arvosanat. Matikan kokeet mä tein mukautettuna, koska siis noin pitkät tommoset pitkät tehtävänannot niin kuin matikasta oli vaikeita mulle. Mutta pääasiat meni nyt läpi toi koulu. On vieläkin vähän semmonen epätodellinen olo, että onko mä tosiaan suorittanut 2 tutkintoa nyt niin kun viimeksi kun mä olin ammattikoulussa, mä olin lähihoitajana, opiskelin. Mä olin siellä 2009 mä aloitin ja sitten 2012 kesällä mä valmistuin sieltä, tai niin kuin toukokuussa. Ja sitten 2021 mä aloitin merkonomiopinnot. Puolesvälissä opintoja tuli sellainen, että jätänkö kesken. Että kun niitä kursseja oli niin paljon, kaikkia liikuntajuttuja ja no just nämä matikan kokeet, ne mä jätin niinku viime tinkaan, että ne mä tein ihan viimeisenä, koska mä oon vähän semmonen, että mä jätän niinku ne vaikeimmat asiat siihen niinku viimeiselle jutulle. Mutta ehkä se oli niinku mun kannalta hyvä, että teki ensin noi kaikki niinku noi muut, fysiikka, kemia, äidinkieli, ruotsi, englanti. Sitten oli työharjoittelussa oli niinku erikseen noi omat alueet. Mutta ehkä se oli itselle näin niinku helpompaa, että teki niinku ihan viimeisen ne
matikan jutut. Et sai niinku keskittyä niihin. Joo, mä oon siis nyt, no silloinkin mä olin kyllä kesässä, 2 vuotta sitten kesällä olin tuolla hoitamalla töissä ja nyt mä sain sitten toukokuuhun asti määräaikaisen työsopparin. Että no niin. Jatkuu. Kauhia. Eikö niin tässä piti kuiskaa? Ai niin joo. On hirveä vääteily nyt ASMR-videota. No niin, sulla on unohtunut. No joo, olen yllättynyt. Äsken siis oven koputettiin ja siellä oli Anette. En ole sanonut mitään, että tulen Seinäjoelle. En toki viihdy kauan ja toivon hänelle valmistumislahja. Semmoinen periaatteessa vähän kuin joululahjakin. Oli aivan yllättynyt, että kuka siellä on. Mitäs täällä nyt on? Voi, mähän saa oikein kunnon juhlia tänään. Oi. Ollaanko me juotu tätä? No kun näin mä kysyin, että onko sitä punatäpläistä, mutta sitä ei ollut. Ai jaa. Mutta niin. Löytyi Viinilehti. Kuule. Oikein kurotin sen takia. No niin. Mä oon niin paljon ollut tonttuovea. Nyt se on täällä. Mä olin äsken juhlassa, niin yhtäkkiä mä huomasin. Mä tiedän, se oli varmaan 10 minuuttia siinä. Kun se oli 2 eri vaihtoehtoa, mutta toinen oli musta, niin mä ajattelin, että onko se veturaa se. No niin, nyt mä saan tänään laittaa tuon. Jee. Mitäs muuta teillä on? Voi. Oot todellista, miten mä aukasin tämän. Reetta on kova viinijuoja ja mä oon aina ihmetellyt, kun sillä ei oo viinilaseja. Niin on mutta oikeita viinilaseja. Nämä mä oon varmasti kun nautus ollut. Nämä on hommannut varmaan jo 2 kuukautta sitten keskiseltä. Kun mä tiesin, että Reetta valmistui jollekin vaiheessa. Kiitos. Noin. Siinäkin oli. Ottaisin kanssasi viiniä, mutta olen autolla. Olen mieheni jättänyt piltemaan. No niin, semmoiset valmistujas ja lahjat. Kyllä. Känni päälle. Jep. Kyllä. Mutta Reetta saa nyt jatkaa tätä videokuvaamista. Onneksi olkoon Reetalle ja hyvää joulua sinnekin. Joo, semmonen välijuttu tähän. Nyt kyllä paranee juoda siideriä, viiniä tuosta. Onkaan mun kahvia jäähtynyt. Kurkataanpas mitä täällä ton tuovijutussa on. Täällä on pieni ovi. Ja täällä ei saa auki. Vai saako? Saatte kiinnittellä. Täällä oli siis pieni lyhty. Että mä oon monta kertaa puhunut tonttuovesta. Ja viime vuonna mä en sitä saanut ostettua, koska ne oli loppu kaikki. Pitää katsoa, että saankohan me se jonnekin nyt järkevästi tuonne. Viittikö
Pitäisikö sitä vielä enää laittaa? Tuonne nurkkaan se kylläkin pystyisi. Mut sitten se näy kyllä. Sitten täällä on numero 24. Tontun tossut. Niitä on siis 2 kappaletta. Mä en tiedä miksi mä rupean puhumaan tälleen. Sitten on matto, ovimatto, Merry Xmas. Ja mini ovikaranssi. Sitten täällä on lisää. Täällä on tikkaat. Joo, otan niin sepä. Sitten täällä on joulukuusi. Mä en oikeesti kestä. Mä en kestä. Sitten täällä on lahjapussi. Toi on postilaatikko. Toi punainen pys on 24. Voi että. Viittinkö mä nyt enää tänä jouluna pistää noita? Kerkeenköhän mä laittaa? No, eipä se nyt kova homma oo, mutta ehkä mä tuon viiniin säästän. Ei ehkä viiniä viitti. No ehkä vois maistaa, mutta mulla on noita mietoja juomia tonne skumpan lisäksi vielä. Mikä mä nyt laittaisin nää mun tonttujutut? No niin. Seuraavaksi avaamme Tosti Butterfly skumpan. Katsotaan miten onnistuu avaaminen. Mä oon yleensä aika paljon näitä pulloja kyllä niin kun välttelen. Tuossa. Ja pitää toivoa, ettei kuohu. Vähän jännittää avata tää. Jee! Hyvää valmistujaispäivää minulle! Aivan olisikin hyvä. Apua nyt menee lottoihin. Maistetaan. Tämä on hyvä. Joo. Mutta mä olen menossa siis huomenna eli perjantaina porukoille. Ne asuu tässä Seinäjoella ihan lähellä Ideaparkkia. Mulla on vielä lauantaina töitä. Sitten mulla on jouluaatto ja joulupäivä vapaa. Sitten mä menenkin Tapaninpäivästä eteenpäin töihin tonne hoitammalle.
siinä välissä ei tuu videoita, koska niin, jouluja tälleen. Mutta joo, tää oli tämmönen video tällä kertaa. Ja kiitos jos joku katsoi tämän videon.